Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Taas jatkuu Häjyt 2 haastattelut. Eli Häjyt 2 tosiaan tulossa juuri elokuvateattereihin. Meikäläinen näki lehdistönäytöksessä sen ennakkoon ja pääsi haastattelemaan tekijöitä. Aiemmassa videossa, tai jos kuuntelet audiona, niin aiemmassa jaksossa haastattelussa oli Markus Selin, Linda Viklund, Sari Havas. Tällä kertaa tässä haastattelussa oli Samuli Edelman, elokuvan ohjaaja Aleksi Mäkelä sekä elokuvan päätähti Joel Hirvonen. Oli tosi mahtavaa päästä jututtamaan näitä legendaarista Edelmania tai Aleksi Mäkelää, jonka leffoja on fanittanut iät ja ajat. Ja heidän kanssaan juteltiin muun muassa siitä, että miten ihmeessä Häjyt 2 elokuva tuli, miten Häjyt sai jatko-osaan kaikkien näiden vuosien jälkeen ja millaista oli palata tähän maailmaan. Sitten taas Joel Hirvosen kanssa juteltiin siitä, millaista oli olla Häjyt 2-leffan pääosassa tai näytellä legendojen Edelman Havas kanssa. Tai tuleeko Hirvosella katsottu omia leffoja tai sarjojaan. Yritin myös udella haastateltavilta, että ehtivätkö he katsomaan elokuvia tai sarjoja tai mitä tiettyä on viime aikoina tullut katsottua. No, mutta pidemmittä puheita itse haastattelujen pariin. Samuli Edelman ja Aleksi Mäkelä ja Häjyt 2. Mites kaikkien näiden vuosien jälkeen Häjyt jatko-osaa? Sanoppa se. Siinähän sitä ollaankin. Ollaankin todellisten kysymysten äärellä. En mäkään tiedä, miten tähän jouduttiin. Ehkä palata ja vuodet vieri ja sitten annettiin periksi. Niin se kai meni. Vai mitä? Joo, jotenkin noin. Jotenkin noin. No niin, mites onko tätä niinku pyöritelty pidemmän aikaa ja miten sitten päätyy semmoinen, että täytyyhän meidän Edelman saada siihen mukaan? Kyllä mä luulen, että varmaan Samulin hahmo oli ihan niin kuin alun perinkin tuossa, mutta että tätähän on pyöritelty jo varmaan niin kuin ensimmäisen elokuvan ensi-illasta lähtien. Ja sitten voi sanoa, että ensimmäiset 20 vuotta varmaan muut pyöritteli enemmän. Ja sitten me jossain vaiheessa lannistuttiin ja mietittiin, että no, jos tämä tehdään, niin mitä se voisi sitten olla. Ja tässä nyt tämä on niin kuin 4 vuoden kanssakäymisen tulos on tuolla nyt niin kuin nähtävillä, että tässä on pyöritelty jos jonkin tyyppistä tarinaa siinä. Ja että niin tämmöinen sitten nyt muodostuu, että tämä on aika pitkä juoksu ollut, että tässä on niin kuin, ei oikein pysty sanomaan, että milloin alkoi mikäkin osa ja milloin tuli kukakin mukaan tähän. Että. No. Mutta ihan niin kuin normikielokuva, että ei se ole niin kuin, jos nyt kaikkia leffoja ehkä 4 vuotta teen, mutta osa on tehty vielä vähän pidempäänkin. Että. Kyllä. Jotakuinkin näin. No miltä tuntui Samuli palata tähän rooliin ja tähän maailmaan? No tuohon täytyy sanoa, että aina kun alkaa uusi tuotanto, oli se mikä vaan, niin siinä on aina se sama prosessi ja kaikki ne epävarmuudet ja kauhut ja jännitykset ja innostukset ja kaikki on niin kuin vähän sekaisin siinä, mutta sitten tavallaan sen nostalgisenkin olon jälkeen, mikä siinä on ollut, niin sitten kun saa käsikirjoituksen, niin sitten se on ihan sitä perustyötä, että opettelee repliikkejä ja yöllisiä puheluita ohjaajalle ja ideoita ja sitten ihan vaan yhdessä vietettiin Joelin ja Severin kanssa monta kuukautta säännöllisesti, siis aikaa kisahallilla, punttisalilla tutustuttiin toisiimme. Et se on semmoinen isompi prosessi, mihin sitä menee parhaimmillaan esimerkiksi just näin, niin siinä on monenlaista. Sitten siinä on varmaan just se, että niinku me kaikki sitä, niinku, on se pelon sekaisin tunteen odottaa, että mitähän tästä tulee. Mutta sitten taas, kun no okei, nyt ei olla niinku ensimmäistä kertaa niinku leffan ääressä, niin se on oikeastaan se, kun se ensimmäinen kuvauspäivä tulee ja se ensimmäinen niinku otos tai kuva on tehty, ja tulee ensimmäisen kerran, kun mä sanon, että poikki, niin sitten tavallaan se maailma niin kuin aukeaa siitä. Ja sitten siinä mennään semmoiseen omaan niin kuin maailmaan. Ja sitten okei, tämä olikin tämmöistä. Että henkihän tässä jäätiin ekan kuvan jälkeen. Ja sitten se on niin kuin, sit vaan mennään siinä putkessa niin kuin maaliin asti. Niin. No, tästä tuntuu vielä se, että meidän niin kuin kuvaukset oikeastaan loppuvat tuossa
kun meillä oli tämä ulkomaan retki tässä välissä, niin siinä oli taukoa pari kuukautta välissä ja sitten me oltiin marraskuun alkupuolella, tultiin tuolta Espanjasta sitten loppupeleissä pois. Ja siitä on, nyt on aika lyhyt aika, että monestihan istuu tässä kertomassa elokuvasta, mikä on jo päättynyt vaikka pari vuotta sitten. Niin. niin nyt tämä on kyllä sillä tavalla silleen lähimuistissa, että muistaa paremmin, mä en tiedä onko se hyvä vai huono asia, mutta että näihin toisaalta on niin vähän aikaa mennyt, että ei oikein pysty vielä näkemään sitä ulkopuolisena, että se ottaa kyllä aikansa. Aivan, kyllä. No nyt kun ollaan odotettu tässä se yli 25 vuotta Häjyt 2, onko Häjyt 3 sitten jo tuloillaan heti ja mietittynä? Niin se on siellä, missä vanhaan kodissa se tapahtuu sitten se. Vanhaan kodissa suhisee, en tiedä. Ei varmaan ole mietitty vielä. Ei, mutta ei me mietitty ensimmäisenkään jälkeen, että 2 tehdään. Että, mutta ei nyt ainakaan. Ei siis tulossa lähitulevaisuudessa. Ei niin, joo, eikä sitä nyt. Mistä ei voi koskaan sanoa ei koskaan, mutta toivottavasti ainakin voidaan keksiä jotain muita ja uusia juttuja vaihteeksi jatkossa. Kyllä, kyllä. Ja täytyy sanoa, meikäläinen on niin nuorena joskus teininä nähnyt alkuperäisen tämän ja siitä asti fanittanut molempia herroja. Niitä oli oikeasti todella hienoa päästä edes hetken juttelemaan teidän kanssa tästä elokuvasta. Mutta miten muuten? Ehdikö te katsomaan elokuvia, sarjoja? Joo, no mä veikkaan, että varsinkin viimeiset vuodet, totta kai johtuu nyt näistä suoratoistopalveluista, niin on tullut semmoinen vähän niin kuin sarja-ahmi. Ja kyllä mä oon koko elämäni ihan siitä lähtien, kun leffoja on pystynyt katsomaan, niin niitä katon kyllä niin kuin päivittäin. Että jos mä nyt ihan joka päivä jotain elokuvaa, tai ainakaan uutta elokuvaa katon, niin ehkä pikemminkin viime vuosina on ruvennut katsomaan taas vanhoja leffoja uudestaan ja uudestaan. Ja tuossa vähän tuntuikin välillä, että katsoi niin paljon sarjoja tuossa niin muutaman vuoden, että sitten alkoi miettimään, että hetkinen, että lopetetaan nämä nyt vähäksi aikaa ja ruvetaan katsoa taas elokuvia. Mutta joo, olen kyllä siis hyvin visuaalisen kuvan niin suurkuluttaja kyllä. Onko jotain, mitä osaat heti sanoa viime aikoina tullut katsottua? En mä osaa nyt äkkiseltä. Häjyt 2 ainakin. Sitä on katsottu. Nyt onneksi ei nyt enää viime aikoina niin paljon. Mutta sanotaan, että viime syksy meni kyllä sitä katsellessa aika paljon. Että mäkin olen sillä tavalla, tai olen aina halunnut, että mulla on, kun asun maalla, on mahdollisuus, että mulla on oma elokuvateatteri kotona, niin se on, että pyrin katsomaan kaikki elokuvat kankaalta. Ehkä mä TV-sarjoja suostun katsomaan televisioruudun välityksellä, mutta kyllä ne leffat pitää kankaalla olla. On sitten kotona tai teatterissa. Kyllä, siis ehdottomasti, jos vaan aina mahdollisuus on, niin kyllähän se on just semmoinen. No, onko Samulilla jotain, mitä olisit ehtinyt katsoa tai jotkut ehtinyt katselemaan? No nyt viimeinen reilu puoli vuotta on ollut niin kova työtahti, niin en ole jaksanut katsoa oikein yhtään mitään, mutta sitä en muista nyt ihan, mutta tälleen niin kuin lähivuosina, niin pitkästä aikaa katsoin Kummisetän elokuva 1 ja 2. Kyllä sain taas todeta, että on kyllä hienoja elokuvia. Kyllä. Joo, ne on. Oli pitkä aikaa, että en ollut nähnyt, niin muistin kyllä, että oli hienoja, mutta en muistanut, että ne oli noin hienoja. Ja mulla ainakin on sillä tavalla, että silloin kun omaa leffaa tekee, varsinkin kun se, niin kuin sanotaan nyt, että se nyt ei ole tarkka määrä, mutta että muutamia kuukausia aina ennen kuin leffa oman kuvaukset alkaa, niin mä en suostu katsoa mitään muita. Koska mä oon nuorempana tehnyt niin, ja sitten jos näkee jonkun todella hienon elokuvan, niin sitten masentuu ihan täysin ja toteaa, että ei tästä mun hommasta tule yhtään mitään, se on niin kuin parempi. Sitten kun omat hommat on tehty, niin sitten voi katsoa taas muiden tekemiä elokuvia. Kyllä. Hei, kiitos oikein paljon. Olkaa hyvä. Joel Hirvonen, tervetuloa Leffahullu-podcastin puolelle. Häjyt 2. Mistäs tämmönen elokuva? Miten sä päädyit siihen ja miten tuntuu tää maailma ja tää kaikki häjy-meininki? No siis mä päädyin elokuvaan sitä kautta, että Solarin linjatuottaja Maria Kaurismäki mulle soitti ja että tämmöinen produktio on tekeillä, että olisinko mahdollisesti kiinnostunut ja no luonnollisesti olin kiinnostunut. Ja sitten
sitten Marille, että okei, että hän laittaa mulle sähköpostia, ja sitten sieltä tuli sähköposti, jossa oli vähän tietoa, ja mä jäin niin kuin odottelemaan, että okei, että milloin tulee koekuvauskutsuja, että miten niin kuin normaalisti nämä prosessit etenee, varsinkin tämän kokoiseen rooliin. Ja sitten mä niin kuin vastailin Marille, että okei, että hän laittaa mulle käsikirjoituksen tulemaan, ja että ollaan mietitty sua Konstan rooliin. Että okei, että selvä juttu. Ja sitten se tulee se käsi samalla lukee sitä, ja mitä helvettiä, tää Konsta on joka kohtauksessa melkein. Tää on tää elokuvan päärooli. Ja sitten mä soitin Marille, että onko mä nyt ymmärtänyt oikein, että tää on päärooli. Että joo, ja että okei, että no mites, milloin me koekuvataan. Ja että ei koekuvata, että jos sä haluat, niin tää on sun rooli. Joo. Mä että mitä helvettiä, ihan oikeesti. Että joo, että sä oot kuitenkin Aleksin kanssa tehnyt ennen töitä, ja kun me äkättiin, että niin, että Joel, että se täytyy olla, niin sitä kautta, että tälleen vähän poikkeuksellisella tavalla roolin sai. No mut mites sit tuntuu tää niinku häjymaailma, ykkönen varmaan tuttu elokuva, on. Tai hyvin oletettuna. Joo. Niin miltä tuntui nyt tähän kakkososan tulla ja olla siinä se päärooli ja niinku olla kuvauspaikoilla Samuli Edelmanin kanssa. No siis, kyllä se niinku lähtökohtaisesti totta kai, kun siitä alkujärkytyksestä toipui, että rooli on saanut, niin kyllä se jännitys alkoi hiipimään sieltä kyllä, että mihin mä nyt oon lähössä, että puhutaan kuitenkin kulttiklassikko elokuvasta suomalaisessa elokuvamaailmassa ja jopa niin kuin monissa piirissä kansallisaarteesta, niin tavallaan sitä lähteä sörkkimään Häjyt 2 niin kuin muodossa, niin kyllä se oli tosi jännittävää ja jopa hetkittäin ahistavaakin, että ei saatana, että mitäköhän, että ei mua mikään mun työ ole tähän mennessä jännittänyt näin paljon kuin mitä nyt tää. Et luojan kiitos kuvauksissa pystyi pitämään ne asiat poissa mielestä ja mentiin kohtaan se päivä kerrallaan, mutta varsinkin nyt kuvausten jälkeen, että mitä lähemmäksi ensi-ilta on tullut, niin kyllä se on pikkuhiljaa alkanut taas kiristymään se jännitysruuvi, että ei saatana, että kohta tää tulee pihalle ja sit, no katsotaan mitä ihmiset tykkää. Mutta no vaikka Samulin kaahan siis me käytiin ennen kuvauksia syömässä Töölön kisahallilla treenaamassa paljon ja me niinku tutustuttiin ja ystävystyttiinkin ennen kuvauksia, niin itse kuvauksissa oleminen oli sitten vaan pelkästään ihanaa ja yhtä juhlaa, mutta kyllähän se alku oli jännittävää, että me ei olla Samulin kanssa tehty töitä ennen ja kyseessä on kuitenkin yhtä lailla ikoninen suomalainen näyttelijä kuin mitä Häjytkin on elokuva. No. Mutta Samulin kanssa meillä jotenkin klikkasi tosi hyvin ja Samulin kanssa on tosi ihana näytellä ja helppo näytellä. Ja meillä on jotenkin tosi hyvä yhteys. Joo. Mä just kun juttelin Lindan kanssa, niin sanoi sitä, että hänellä tuntuu, että tulee välillä vaan semmoinen, että jää monttu auki tuijottamaan siinä, niin tuliko semmoinen fiilis välillä, että ai pitikö tässä näytelläkin? No ei tommosta, ei sit niinku, sit kun tehtiin, niin sit kyllä tehtiin, että tavallaan, että semmoista ei itellä. Mutta ehkä tavallaan sitten semmoisissa niinku, silloin kun kamera ei käy, niin tavallaan pieniä semmoisia fiilistelyhetkiä niinku aina välillä, että ei saatana, täällä me ollaan ja Samuli on tossa ja on tää kyllä siistiä. Kyllä. No Häjyt 2 tosiaan tulossa just elokuvateattereihin ja oli näkevinäni jonkunnäköistä Jussi-ehdokkuusjuttuakin tuolla. Mahtavaa, onneksi olkoon siitä ehdokkuudesta. Eiköhän sieltä voittoakin saata olla tulossa kenties. Ei mennä asioiden edelle nyt. Pistäkääs kumpat piiloon, vaan ei tarvitse tuoda vielä. Joo, kiitos. Joo, hyvä. Miten kysytään tähän nyt loppuun vielä, että ehdikö sä kattelee itse elokuvia tai sarjoja? Joo, tosi paljon. Mun tyttöystävän kanssa katsotaan tosi paljon. Ehkä erityisesti viime aikoina ollaan sarjoja katsottu enemmän kuin elokuvia, mutta myös elokuvia tosi paljon. Et kyllä niinku jopa tavallaan harrastukseksi voi lukea jollain lailla. Totta kai niitä katsoo sitten, tai et itselle hyvän sarjan tai elokuvan merkki on ennen kaikkea se, että sä unohdat, tai tavallaan, että se vaan niinku,
että sä et mieti mitään ammatillista kulmaa siihen asiaan, että miten toi on tehty tai miten toi näyttelee, vaan että sä vaan uppoudut täysin siihen tarinaan, niin silloin yleensä on kyseessä niin kuin oikeasti hyvä juttu. Mutta tosi usein valitettavasti se välillä menee siihen, että miten toi on näytelty ja mitä niin kuin tavallaan jollain lailla teknisiin asioihin. Joo. No mites, tykkääkö sä katsoa itseäsi? En. Eli ainoastaan häjyt tulee katsottu muutamat sadat kerrat tässä ja... No mitä nyt tässä tulee, mutta mä luulen, että sit saattaa ainakin joksikin aikaa. Nyt oli Lovemilla-sarja, joka oli mun ensimmäinen niin kuin isompi työ, josta on yli 10 vuotta jo, niin nyt ehkä vuosi sitten katoin tyttöystävän vaatimuksesta, hän halusi ne katsoa, niin 10 vuotta meni siihen, että pystyi katsoa sen silleen, että okei, ei tässä mitään se kummempia. Että ehkä sitten 10 vuoden päästä katsellaan uudestaan. Okei. Hei, mutta mahtavaa. Kiitos oikein paljon Kiitos tästä. paljon. Semmoiset haastattelut. Oli kyllä todella mahtavaa päästä juttelemaan. Kuten sanottu, mä siis fanitan Aleksi Mäkelän leffoja todella paljon. Nähnyt siis varmaan suurimman osan, ellei jopa kaikki. Häjyt, Pahat pojat, Vares, Matti, jäneen. Siellä on vaikka ja mitä legendaarista leffaa. Niin tosi mahtavaa päästä juttelemaan hänen kanssaan. Samoin legendaarinen Samuli Edelman. Siis Häjyt 1 on just semmonen leffa esimerkiksi, minkä mä oon nähnyt monet kerrat. Ja just taas katoin hiljattain uudestaan. Niin tosi niin kuin mahtavaa päästä juttelemaan Edelmanin kanssa. Tai siis niin kuin oikeasti yksi paras Mission Impossible-leffa, jossa hän on mukana. Niin ai että, mahtava, loistava näyttelijä. Todella hienoa päästä juttelemaan hänen kanssaan. Ja sitten Joel Hirvonen, tämä Häjyt 2 päärooli, siis tosi mukava, haastateltava. Olisi voinut jutella hänen kanssaan vaikka kuinka, no siis toki kaikkien kanssa, meillä oli todella nopea aikataulu, mutta niin olisi voinut jutella vaikka ja mistä vielä, mutta oli niin kuin tosi mukavaa jutella ja niin kuin hienoa huumorintajua löytyy ja niin kuin muutenkin heillä oli selvästi hauskaa siinä haastattelujen lomassa myös keskenään ja niin kuin tosi mahtavaa oli päästä kyllä kaikkien kanssa juttelemaan. Ja käykää ihmeessä katsoa se toinenkin haastattelu pätkä tai kuuntelemassa audiona, niin saatte kuulla nekin, jos ette ole siis vielä niitä kuunnellut. Ja pistäkää kommentteja, mitä mieltä olitte haastatteluista, tai odotatko innolla Häjyt 2, aiotko mennä heti sen leffateatterin katsomaan. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuu, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.